Tervehdys. Presidentti Martti Ahtisaaren hautajaispäivä televisiossa. Poliisi kehotti olemaan tulematta omilla autoilla Helsinginniemelle, joten tulimmekin siis tänne Vironniemelle, koska siitä poliisi ei puhunut yhtään mitään. Suru saatto kulkee Helsingin tuomiokirkosta, myös tuosta pikkuparlamentin ja eduskuntatalon välistä kohti Hietaniemen hautausmaata. Eli kuten kuolinilmoituksessa sanottiin, ainoa tapa olla ehjä, terve ja onnellinen ihminen on oppia antamaan anteeksi Desmond Tutu. Rauha rauhan tekijälle. Myös eduskunta pitää Ahtisaaren hautajaispäivän vuoksi taukoa täysistunnoissa, mutta muuten politiikassa tietysti on tapahtunut ja tapahtuu. Kaksi peräkkäistä vaalitappiota kärsinyt Suomen Keskusta julkisti poikkeuksellisen inhorealistisen selvityksen puolueen tilasta ja tulevaisuudesta ja siitä, mitä keskustan oikein pitäisi tehdä. Jos se ei tee mitään, niin se on tuo selvityksen mukaan vaarassa kuihtua 6% puolueeksi ja se oikeastaan toteuttaisi sen ennusteen, mitä kaikki muut ovat odotelleet jo suurin piirtein 50 vuotta. No, tähän asti keskusta on tietysti ratkaissut ongelmansa menemällä aina sopivan tilaisuuden tullen kasvamaan korkoa oppositioon, mutta nyt siellä on vähän ruuhkaista, koska oppositiossa näyttää pullistuvan lähinnä SDP. No, yksi syy SDP:n kannatuksen kasvuun voi tietysti olla työmarkkinatilanteessa, joka näyttää päivä päivältä ja viikko viikolta kiristyvän. Tässä viikolla työministeri Arto Satonen yritti hakea jonkinlaista osaratkaisua järjestämällä keskustelun Suomen työmarkkinamallista. Ja tässä seminaarissa käyneet ruotsalaiset vieraat kertoivat, että Ruotsin paljon kehutun työmarkkinamallin salaisuus on luottamus ja osapuolten välinen keskustelu. No nyt sitten Suomessa yritetään pohtia sitä, että löytyykö täällä yksimielisyyttä edes siitä, että ketkä tästä Suomen työmarkkinamallista lähtevät diskuteeraamaan. Nimittäin muuten hallitus on väläyttänyt sitä, että se aikoo säädättää lain, jolla estetään hakemasta valtakunnan sovittelijan toimistosta tai sovittelulautakunnasta korkeampia palkankorotuksia kuin mitä vientialojen niin sanottu yleinen linja määrittää. Aika näyttää. Valtaisat koronarokotusjonot hämmentävät kansaa, eikä väitän siksi, että tällä kertaa pitäisi rokottaa oikeastaan vain riskiryhmät ja 65 vuotta täyttäneet ja siitä huolimatta jonoa pukkaa, vaikka tässä on sentään kolmeenkin kertaa jo rokotettu suurin piirtein koko kansa aika sutjakkaasti ja sujuvasti aiemmilla kerroilla. Olisi tietysti vallan helppoa panna tämäkin jonottelu sote-alueiden ja sote-uudistuksen syyksi, mutta miten se sitten selittää sen, että myös Helsingissä on ruuhkia, koska täällä Helsingissä hyvinvointialue on ihan täsmälleen sama kuin ennenkin, eli Helsingin kaupunki. On tietysti mukavaa, että Beatles silloin tällöin Now and Then julkaisee uutta musiikkia ja ihan kiva rallatus tämä tekoälyn avulla arkistonauhoilta kaivettu uusi kappale toki on, mutta siitä voi kyllä mennä takuuseen, että jos tuo olisi ollut yhtyeen ensimmäinen single-julkaisu, niin voi olla, että emme olisi Beatlesista ainakaan ihan niin paljon kuulleet kuin sittemmin kuulimme. Now and then.